Tällä videolla tullaan rikkomaan karkinsyönnin ainakin Suomen ennätys, ainakin henkilökohtainen ennätys, joka on 2,2 kiloa. Ja sen tänään mahdollistaa videon yhteistyökumppani Hartsportti, jonka energiakarkkia me tullaan syömään vähän modattuna ihan sen takia, että tässä on niin hyvin elektrolyyttejä, että jos tätä söisi 2,2 kiloa, niin se ei olisi välttämättä ihan hirveän fiksua, mutta nämä tulee ehdottomasti olemaan helpoimmat karkit syödä suuria määriä sen takia, että ne uppoo niin helposti. Eli odotetaan vähintään yli 2,5 kilon tulosta. Ja mulle tähän kirittäjiksi tulee Hartsportin tiimistä John Lausvuo ja Janne Seppälä. Kokeilemaan myös, pystyisikö se rikkomaan tämän ennätyksen, eli 2,2 kiloa, tai kuka meistä se rikkookaan. Meillä on jokaiselle varattu tähän 3 kiloa karkkia, ja mä uskon, että se tulee aika hyvin meille riittämään. Aikaa meillä on 30 minuuttia. No niin, Janne, John, kuinka paljon menee? Lupaatte jotain, joku luku? Vähintään. 500 grammaa. No ei. 2,5 menee. No teillä on ollut kyllä tosi kovat jutut, ja nyt ne joutuu niinku... Johnilla on ollut. Sulla on ollut kovemmat jutut. Mä oon soittanut suuta tästä niin pitkään, että nyt pitää niinku lunastaa ne lupaukset. Meillä on 30 minuuttia aikaa ja aika lähtee nyt. Hyvä maku siitä. Vielä. Mä kuulen jo hammaspeikon askeleen. Grammaa minuutissa. Jos tätä ja tahtia jatkaisi, niin 7,5 kiloa 30 minuuttia. Jokaisen terveen miehen pitäisi pystyä syömään 7 kiloa. No niin. Tässä oli tää niinku alkunautintona ekat 500 grammaa ja sit päästään tähän niinku työvaiheeseen. Alkulämmöt otettu. No sillä on helppoa, kun ei syö ruotoja eikä mitään. Mitä hammaslääkäri on tästä mieltä? Olet varmaan tyytyväinen. No, sä voit kysyä, saako se hammaslääkäriliitto suosittelee. No yleensä se on, että 90 suosittelee, niin kyllä mä väitän, että me saadaan tähän 10 ainakin. Millä rahalla? Se pitää ostaa kyllä se mielipide. Tää lukee itse hammaslääkäri. Mikä on ne parhaan lakune? Vaikea päättää. Äijä on yllätyksellisesti kärjessä. Tuolla altavastaajan asemasta lähti liikkeelle. Me ollaan vähän niin kuin jäniksenä tässä. No ei sit. Tähän olette molemmat tehtyneet ihan tosiaan hyvin. Kannustavaa. Kiitos. Kymmenen minuuttia mennä. Kaikki on syönyt yli kilo. Niin, leskisiljärin kanssa me syötiin kilo keitettyä riisiä. Siis niin 2,6 kiloa, kun se oli turvannut. Joo. Tai Jari ei syönyt, mä söin. Mut se oli ehkä helpompaa jollain tapaa, vaikka se koostumus oli haastava, koska Jari oli keittänyt sen riisin niin kuivaksi, mutta... Tässä on niinku tää makeus, on se. Tää käy tonne ikeniin ihan. Eri tavoin. No ei, mutta sä oot käynyt aamuksi treenaamassa ja sulla on niinku... On Jannekin käynyt. Menee suoraan kasalle käsivarsiin. Niin.
Jätin intrajuvarin pois. Se ei varmaan palaa tässä kohtaa lounuta. Ei varmaan tuu katahuolta. Onko energinen olo? On. Nyt voisi tehdä vaikka mitä. Mun mielestä meidän pitäisi ottaa 100 metrin juoksukilpailu, sit kun on syöty. Sä näytät siitä, että sä oot vetänyt sen jo. Tää on pahempaa. Ah. Jos tää meno jatkuu, niin toinen kyllä pitää saada joku taistelijapalkinto. Mä oon samaa mieltä. Mitä noista on lemppari? Tu on vaikea päättää. Maista jokaista yksitelle. Niin mennään, että se maku vaihtuu suussa. Niin. Tuo vihreä on paras. Miten sä psyykkaat ittees tämmösen? En mä ehkä psyykkaa mitenkään, vaan mä tyhjennän mun mielen. Sä et ajattele mitään. Niin, mä näyttelen mitään. Alkoi mä mietin, että ihan kiva, kun on erilaisia karkkeja. Niin maistuu jotenkin erilaiselle. Jos nyt pitäisi joku sokkotesti tehdä, niin... Mulle tuli just sama mieleen. Niin. Laita riviin ja päätä, että mikä on päärynä. Niin. Kun sulla on vaikea sanoa. Mä luulen, että vaikka sen pistä kiviä joukkoon, niin tarvitsisi niitäkään. Se kyllä voi olla. Vattas olisi tilaa, mutta silti sieltä pyrkii joku ulos. Mikä se on yhtään pahaa? Ei hyvä olla. Okei. Okay. Tuntuu, että mä paskannan metrilapua tämän jälkeen. Kuulostaa hyvältä. Ehkä sillä tavalla sitä valmistetaan. Seppälän metrilaku. Tällä hetkellä meillä on täällä harrastohetin valikoimassa päähänä ja mansikka. Tätä salmiakkiä meillä ei täällä ole tällä hetkellä, mikä on hyvä juttu, koska salmiakki olisi niin vahvan makusta, että sitä ei kyllä niin kuin menisi monta sataa grammaa itsellä. Oh. Ainakin yli 2,2 kiloon on päässyt, nimittäin tästä tulee 2,5 kiloa täyteen. Ne mitä on suussa, niin lasketaan. Pronssia kohdalla ei voi mitään. Janne, sulla odottelee vielä. Mulla meni pausa päälle. Yks niin otseen yli kahden. Ei. Olipa hauskaa. Kilo meni niinku helposti ja sitten poistui tulee niin... Siis ei muuten ole edes huono olla, mutta meinaa koko ajan kohtaa. Kai se onko välttely sokeria 10 vuotta.
Muuten ei olisi huono olo, mutta meinaa koko ajan tulla ylös. Muuten olisi hyvä olo. Mutta siis tähän vedittehän tärkeä hyvin. Mulla meni 2,6 kiloa. Sitä voi lähteä yrittää rikkoa. Voi totakin. Ja siis yli 2 kiloa. Sanotaanko 2 kiloa 50 grammaa. Mitä yes. Saatit niitä viimeisiä. Ja sitten vielä... Pirveä puolitoista. Täytyy sanoa, että mä oon ollut niinku enemmänkin täynnä joskus, mutta mulla ei koskaan ollut näin huono olo. Ei täyteen itseään saa, mutta näistä kyllä, niinku, kyllä näistä energiaa saa sen, niinku, kun 2,5 kiloa vetäisee. Niin. Pakko olla vattassa tilaa, kun joku siellä pyörii. Mutta taistelijapalkinto, sä taistelit alusta lähtien. Niin. Vau. Ole hyvä. Kiitos. Mahtavaa. Ilolla naapistuu. Evästä kotimatkalla. Jaksaa ajaa Helsinkiin. Loistavaa. Kiitoksia Hartwaterille, että he lähti mukaan tällaiseen ihan sekopäiseen ennätysyritykseen. Ja pisti tällaiset tusinamiehet mukaan. No ette te kyllä. En mä tiedä. Siis toi 2 kiloa oli ihan älyttömän kova ja oli kyllä sunkin suoritus. Sitä voi jokainen koittaa, vaikka ei ole marmelaarilla. Niin. Koska sanotaanko, että tuosta 2 kilosta niin tuli sitten varmaan lähemmäs 8000 kilokaloria. Niin. Ei ehkä ihan, mutta... Sä olet paljon hyvät kirittäjättäret. Niin, olin kyllä. Ihan loistavat. Kyllä mun alkuun jännitti, että vitsi, että nöyryytetäänkö mua tässä. Niin, no siitä ei varmaan ollut. Tästä ei ollut jo pari kuukautta puhetta, niin te olette varmasti treenannut. Treenannut, joo, kyllä. Huhhuh.